Tervehdys! Tällä videolla käsitellään hieman Kiinan taloutta makrotunnuslukujen valossa ja katsotaan, miten nämä tunnusluvut ovat kehittyneet viimeisen 10 vuoden aikana. Näitä tunnuslukuja ovat korkotaso, PKT:n kehittyminen, muutama toimiala otetaan sitten myöskin tuossa vähän tarkempaan syyniin. Ja sitten otetaan esille sitten tämmöisiä valuuttakurssiin, velkaantumiseen, investointiin sekä kotimaiseen kulutuskysyntään liittyviä kehityskulkuja. Tässä yhteydessä on hyvä sitten tuoda esille myöskin, miten Kiinan talous on kehittynyt suhteessa esimerkiksi EU-hun ja sitten Yhdysvaltoihin. Ensimmäisenä tunnuslukuna on PKT eli bruttokansantuote. Ja tällä mitattuna niin Kiinan talous on kasvanut viimeisen 10 vuoden aikana hieman enemmän kuin sitten nämä taloudet keskiarvona länsimaissa. Kasvuprosentti 10 vuotta sitten Kiinassa oli noin reilu 7%. Ja tällä hetkellä sitten PKT kasvaa Kiinassa noin 4-5% tasolla. Eli voisiko sanoa, että sieltä on tullut alas tuo kasvuprosentti noin 1/3. Kasvu jatkuu siellä kyllä tällä hetkellä, mutta siinä on semmoinen trendinomainen heikentyminen tuossa kasvuprosentissa. Ja PKT:stä yksityinen sektori on noin 60% ja loppu on sitten julkista sektoria, keskushallintoa ja sitten paikallishallintoa. Kiinassa julkisen sektorin tulot on 1/4 PKT:stä ja sitten menot on puolestaan noin tasoa 1/3 PKT:stä. Ja jos katsoo julkista sektoria hieman tarkemmin, niin puolet niistä tulosta, mitä julkinen hallinto saa, niin menee keskushallinnolle ja toinen puolikas menee paikallishallinnolle. Menopuolella puolestaan on sitten tämmöinen isompi ero näissä jakautumissa. Eli keskushallinto kattaa noin 15% julkisen hallinnon menoista ja sitten paikallishallinto kattaa noin 85% julkisista menoista. Tästä oikeastaan päästään sitten siihen krooniseen ongelmaan, mikä Kiinassa on ollut se, että paikallishallinnolla on merkittäviä osuuksia tuolla menopuolella, mutta kuitenkin sitten niin tulot ei ole riittänyt kattamaan näitä menoja, joka on johtanut sitten viime kädessä erityisesti paikallishallinnon, mutta myöskin sitten keskushallinnon velkaantumiseen. Keskushallinnon velkaantumista selittää osittain myöskin se, että se on joutunut rahoittamaan sitten paikallishallinnon toimintaa. Ja jos katsoo sitten mitä koko luokkaa toi, noin virallisesti ainakin tämä velkaantuminen tuolla julkissektorilla ollut, niin se on noin 3% tasoa PKT:stä ja se on jatkunut noin vuodesta 2008 alkaen, eli finanssikriisistä alkaen, niin Kiinan julkinen sektori on velkaantunut ton alijäämän takia. Tässä yhteydessä on hyvä kuitenkin tarkentaa, että Kiinassa on 4 merkittävää budjettia, eli ensimmäisenä on tämmöinen yleinen valtion budjetti, sitten on paikallishallintoihin liittyvä tämmöinen iso budjettikokonaisuus, kolmantena on sitten valtion omistuksiin liittyvä budjetti ja viimeinen on sitten tämmöinen sosiaalirahastoon liittyvä budjetti. Ja kaikki näillä on hieman erilaiset rajoitukset, miten näitä sanotaanko varoja sinne budjettissa voidaan käyttää. Niillä on erilainen rahoitustarve ja sitten on myöskin tämmöinen, mikä vaikeuttaa sitten näiden budjettien seuraamista, ainakin ulkopuolisesta näkökulmasta on se, että budjettien välillä voidaan sitten siirtää varoja. Eli näiden 4 budjetin välillä voidaan siirtää varoja. Jos joku budjetti on ylijäämä, niin sieltä siirtyy sitten toiselle budjetille varoja. Ja jos virallisesti on julkaistu, että tuo Kiinan julkinen talous olisi noin 3% alijäämäinen, mutta sitten kun lasketaan nämä kaikki 4 isompaa budjettia yhteen, niin se on noin 2-kertainen, eli tuossa reilun 7% tasolla olisi tuo Kiinan alijäämä, kun nämä 4 budjettia on huomioitu yhdessä. Ja tästä alijäämästä päästäänkin sitten seuraavaan aiheeseen, mikä on Kiinan velkataso ja sitten myöskin korkotason kehitys. Alhaisten korkojen aikakausi on kestänyt EU:ssa ja Yhdysvalloissa noin yli 10 vuotta ja sitten Japanissa se on ollut jo yli 20 vuotta. Kiinassa puolestaan korkotaso on ollut vasta laskussa ja todella alhaisiin korkoihin ei ole päästy sitten vielä samassa määrin mitä EU:ssa ja Yhdysvalloissa. Kiinan ohjauskorko oli noin 10 vuotta sitten vajaa 6% ja tänä päivänä tammikuussa 2024 niin se on laskettu 3,45%. Yhdysvalloissa ja EU:ssa sitten puolestaan korkotaso on nousussa viimeisen parin vuoden aikana. Ja erityisesti tämä on johtanut myöskin siihen, että USAssa ja nyt myöskin EU:ssa niin korkotaso on korkeampi verrattuna Kiinaan. Palataan tähän hieman tarkemmin tuolla sitten valuuttakurssin yhteydessä. Alhainen korkotaso yhdistettynä sitten tähän lisääntyneeseen rahan määrään markkinoilla, eli valtiot on käyttänyt elvytyspolitiikkaa. Tämä on johtanut sitten pienempiin tai isompiin muutoksiin sitten velkatasossa, kun velkataso mitataan suhteessa PKT:hen. EU:ssa voisiko sanoa ensimmäisenä, niin PKT:hen suhteutettuna velkataso on noin 180%, Yhdysvalloissa vastaava luku on noin 270% PKT:stä. EU:ssa sitten yksityinen julkinen velka on suurin piirtein samalla tasolla, eli noin 80% kumpikin per PKT. Ja se taso on
10 vuoden aikana pysynyt aika vakiona. Siinä pieni huippu oli vuosina 2020-2021. Yhdysvalloissa vastaavasti sitten taas lukuohjelma on muuttunut, ja se on muuttunut nimenomaan julkisen velan osuudessa, joka on velkaprosentti kasvanut suhteessa PKT noin 15%. Yksityinen velka Yhdysvalloissa on suurin piirtein samalla tasolla kuin noin 10 vuotta sitten, eli 150% PKT:stä. Japanissa puolestaan, jos otetaan vertailua, niin siellä sitten velan määrä on noin 340% PKT:stä. Yksityinen velka on ollut noussut noin 20% ja on tasolla 120 per PKT. Julkinen on sitten nousussa vähän vähemmän, eli 10%, ja se on tasolla 225% per PKT. Kiinassa puolestaan on sitten tapahtunut isompi velkojen määrän muutos, eli velkojen määrä on tällä hetkellä 290% per PKT, ja se on Japanin jälkeen maailmassa toiseksi suurin. Yksityinen velka on Kiinassa kasvanut 50% 10 vuoden aikana, eli tasolta 135, tasolla 185% per PKT. Julkinen velka puolestaan on kasvanut hieman enemmän, eli 100%, aikaisemmin se oli tasolla noin 40%, ja nyt se on tasolla 80% PKT:stä. Sitten jos katsotaan näiden PKT-tunnuslukujen osalta, niin sitten ihan puhtaasti rahan määrässä, miten tuo velkojen arvo on lisääntynyt, niin siellä on sitten Kiinassa tämmöinen julkisen velan määrä kasvanut 10 vuoden aikana 500%. Mutta sinänsä tuo PKT-mittari on paljon parempi, koska se suhteuttaa aina nämä velan määrät suhteessa talouden kokoon. Jos velkoja sitten katsotaan pelkästään velkoina, ilman että otetaan huomioon varallisuutta, mitä valtioissa on, niin sitten voidaan ottaa myöskin tämmöinen nettovelkojen osuus suhteessa PKT. Yhdysvalloissa tämä nettovelkojen osuus PKT:stä on noin 120%, eli huomattavasti pienempi jo. Japanissa on sama taso tuossa nettovelolla, eli 120% per PKT. EUsta en löytänyt suoraan yhteenvetoa, minkälainen taso se voisi olla kaikkien valtioiden kohdalta, mutta Suomessa esimerkiksi julkisyhteisöjen varat oli vuonna 2022 noin 390 miljardia, ja velat vastaavasti julkisyhteisöillä oli 220 miljardia. Eli voisiko sanoa, että Suomessa nettovarat oli 170 miljardia euroa. Tämä voidaan sitten tämän nettovarallisuus Suomessa suhteuttaa PKT, jolloin voidaan sanoa, että se on noin 60% PK:sta meidän nettovarallisuus. Kiinassa sitten, jos katsotaan niitä velkoja, joista on vähän niitä varat, niin tämä nettovelkojen osuus on noin 220% PKT:stä. Kiinassa on tietysti näitä erityisiä järjestelyjä, missä on Kiinan valtiolla kautta paikallishallinnon erilaisia pankkeja, sitten on rahastoja ja muita. Jos nämä kaikki varat sitten huomioidaan, niin silloin voidaan sanoa, että myöskin Kiinalla on tämmöinen nettovarallisuus noin 10% PKT:stä. Erilaisia arvioita on esitetty, koska varojen arvostamisessa on ongelmia useimmiten, koska tietoja ei ole saatavilla. Kiinalla on kohtuullisen hyvä velkaantumistahti. Se on lisännyt talouskasvua, mutta miten siinä on sitten onnistuttu tässä velan käytössä? Ensimmäisenä tietysti nämä suurimmat valtio-omisteiset yhtiöt, mitä Kiinassa on, niin niille on ohjautunut jonkun verran sitä rahoitusta valtion kautta tai paikallishallinnon kautta. Ja näissä tietysti se tuottavuus ei ollut kaikista parhaimmillaan, eli ei välttämättä päästy samaan kasvuun niissä tuottavuudessa, mitä sitten on ollut tuolla PKT-puolella. No yhtenä tämmöisenä kriteerinä voisi katsoa vaikka sitä, että valtio-omisteisilla yhtiöillä on Kiinan yrityssektorin velosta niin 45%, mutta sitten kun katsotaan yrityssektorin kaikkia tuloksia, niin valtio-omisteisilla yhtiöillä on vain 15% osuus näistä kaikista tuloksista, mitä Kiinassa olevat yritykset on tehnyt. Ja taustahan siinä on, että näillä valtio-omisteisilla yhtiöillä niin tämä tuottavuus on ollut heikompaa kuin sitten muilla yhtiöillä. Tämä on johtanut sitten myöskin huonompaan kannattavuuteen, ja sitä kautta on tullut tarvetta sitten myöskin hankkia ylimmäistä rahoitusta parantamaan tätä kannattavuutta. Rahoituksen lisäksi tietysti on pitänyt miettiä muitakin vaihtoehtoja Kiinassa, ja tämän rahoituksen ohella niin on tarjottu sitten tämmöistä valuuttakurssia, eli heikennetty juania suhteessa muihin valuuttoihin, niin se on helpottunut sitten vientiyrityksen toimintaa. Ja sitten myöskin tuo kohtuullisen maltillinen palkkakehitys, kun otetaan huomioon se, että kiinalainen palkkataso on lähtenyt huomattavasti alhaisemmalta tasolta sitten kehittymään mitä länsimaissa vastaavissa teollisuustyöpaikoissa. Valtio-omisteisella yhtiöllä on velkaa, ja velan osuus on noin 58% sitten PKT:stä. Eli aika merkittävä sanotaan tämmöinen riskikeskittymä tuolla valtio-omisteisissa yhtiöissä, jotka eivät ole pystynyt tuottamaan muita yrityksiä vastaavaa niin kuin tulostasoa. Sitten jos mietitään vielä keskuspankin roolia tuolla velkapuolella, niin keskuspankilla on velka kasvanut, mutta toisaalta sitten keskuspankin velan osuus PKT:stä on vähentynyt. Tästä näkökulmasta ei ainakaan vielä ole otettu käyttöön keskuspankin
elvytyspolitiikkaa Kiinassa. Velkarahoitusta on suuntautunut merkittävässä määrin kiinteistösektorille, ja kiinteistösektorilla on ollut Kiinassa noin 20% osuus BKT:stä. Velan näkökulmasta niin tässähän on ollut paikallisviranomaisilla merkittävä rooli, koska he ovat myyneet sitä tonttimaata rakennuttajilla ja saaneet sitä kautta tuloja sitten tuonne hallinnon käyttöön. Mutta kun kiinteistömarkkinoilla on tullut tämmöinen hengentävä vaihe jo vuodesta 2021 alkaen, niin siellä on myöskin paikallisviranomaisten sitten tulot vähentynyt, koska kiinteistöjä ei voitu myydä samaan tapaan kuin aikaisemmin. Tämä on sitten johtunut myöskin siihen, että joissain tilanteessa keskushallinto on joutunut sitten antamaan apua kautta sitten lainoitusta tuonne paikallishallinnolle, jotta on saatu paikattua sitten kiinteistösektorista puuttuvia sitten tulomenetyksiä paikallishallintojen budjeteissa. Kiinteistömarkkinoiden heikennettyä sitten talouskasvua on pyritty samaan aikaan lisäämällä investointia teollisuuteen, erityisesti vientiteollisuuteen. Toisena sitten tämmöisenä tasapainottavana tekijänä niin Kiinassa on yritetty saada sitten kotimaista kuluttajakysyntää lisääntymään. Ja sen lisäksi sitten myöskin yritetty tekemään investointeja tuonne korkeamman osaamisen palveluiden puolelle, jotta niitä voitaisiin tarjota sekä kotimaahan että sitten myöskin vientiin. Nämä on kuitenkin semmoisia muutoksia, mitkä eivät tapahdu suhteellisen nopeasti, joka voi vaikuttaa sitten myöskin siihen, että tuo velkataso tuolla Kiinassa sekä absoluuttisesti että myöskin suhteessa BKT tulee vielä jatkossakin kasvamaan, ellei sitten tuossa markkinatilanteessa sekä Kiinassa että myöskin vientiteollisuuden kohdemaissa niin tapahdu muutos. Jos arvioi sitten Kiinan korkeaa tai kohtuullisen korkeaa velkatasoa ja sitten myöskin Kiinan omaan talouteen liittyvää epävarmuutta, niin tämähän on näkynyt sitten viime kädessä ulkopuolisten luottoluokittajien arvioissa, ja Moody's oli yksi luottoluokittaja, joka laski sitten Kiinan lainoilla niin näitä näkymiä vakaista negatiivisiksi, ja kaksi muuta sitten tämmöistä suurempaa luottoluokittajaa, SP ja sitten Fitch, niin ne pitää edelleenkin Kiinan näkymiä vakaina, ne ei ole vielä laskenut tai nostanut sitä. Se, mikä on hyvä puoli kuitenkin edelleen, on se, että siellä Kiinan luottoluokitus on investointiluokassa, eikä ole roskaluokkaan tippunut. Kiinan talouteen liittyvät riskit ovat heijastuneet myös tuonne osakeindeksipuolelle. Ensimmäisenä vaikka Shanghai CSI 300-indeksi, niin se on samalla tasolla kuin vuonna 2007. Ja toinen sitten on Hongkongin Hang Seng-indeksi, niin se on puolestaan vuonna 1997 tasolla. Näistä voi päätellä, että osakkeet ovat ottaneet huomioon sen, mitä riskejä tuolla Kiinan taloudessa ja myöskin velkaantumisessa on. Otetaan tarkastelun alle sitten se vienti ja kotimainen kulutuskysyntä. Viennin osuus BKT:stä on laskenut 10 vuoden ajan Kiinassa, ja se on tällä hetkellä noin 20%. Aikaisemmin se oli yli 30% BKT:stä. Viennin arvo rahamääräisenä on kyllä nousussa ja jatkaa nousuaan. Ja sitten viennin kasvuun vaikuttaa myöskin se, että kiinteistömarkkinoilla on ollut taantuma, ja sieltä on sitten siirretty panoksia teollisuuteen ja ylipäänsä vientiteollisuuteen. Jos katsotaan, mikä sitten tukee sitä vientiä ja teollisuutta, niin on tietysti investoinnit, ja investointien osuus BKT:stä on ollut Kiinassa 10 vuoden aikana lievässä trendinomaisessa laskussa, mutta se on kuitenkin edelleen noin 42% BKT:stä. Summa on sinänsä huomioitava, koska se on yli 2-kertainen siihen verrattuna, mitä EU ja USA investoi suhteessa BKT:hen. EU:ssa ja USAssa niin investointien osuus BKT:stä on noin 20% luokkaa, kun se Kiinassa on 42% osuudella. Tämä on näkynyt Kiinan ylituotannossa, jolloin Kiina on pystynyt myymään huomattavasti enemmän tavaroita muihin maihin, kun muista maista on sitten tuotu tavaroita Kiinaan. Viimeisenä tämmöisenä kauppariitana tai sitten kauppasotana on vuodesta 2019 alkaen ollut nämä aurinkopaneelien, sähköautoja ja muun muassa teräksen tuonnit Yhdysvaltoihin ja EU:n. Kiinalla on myöskin muita tämmöisiä kauppariitoja kehittyvien maiden kanssa. Näitä ovat Intia, Turkki ja Vietnam. Ja Kiina on dumpannut sitten tätä ylituotantoa näihin maihin halvalla hinnalla, jolloin sitten näiden maiden omat tuotanto ei ole pystynyt kilpailemaan tämän kiinalaisen halpatuonnin kanssa. Kauppasodissa sitten muun muassa Yhdysvallat on ottanut käyttöön erilaisia tuontitariffeja kiinalaisille tuotteille, ja se on vähentänyt sitten tariffin kohteena olevien tuotteiden vientiä Yhdysvaltoihin. Toisaalta sitten niitä tuotteita, joita tariffit ei ole koskenut, niiden vienti Yhdysvaltoihin on sitten lisääntynyt Kiinasta. Myöskin Kiinassa on sitten sisäisesti havahduttu tähän ylituotantokysymykseen, ja siellä esimerkiksi tässä 2023 niin teollisuusministeri oli kehottanut teollisuutta vähentämään sähköautojen ylituotantoa, ja sitten hallitus oli myöskin ehdottanut leikkauksia erilaisiin sähköautoprojektien rahoitukseen. No se toinen näkökulma, mikä meillä oli
niin se oli tämä kotimainen kulutuskysyntä. Ja kulutuskysyntä on lisääntynyt viimeisen 10 vuoden aikana, jolloin se oli silloin aallonpohjassa ja nyt se on sitten jo vähän kohonnut ja on noin 1/3 BKT:stä se kotimainen kulutuskysyntä. Ja taustalla on siinä yksinkertaisesti, että kotitalouksien tulot on lisääntynyt noin 100% 10 viimeisen vuoden aikana. Kotimainen kulutuskysyntä jatkaa kasvuaan Kiinassa, mutta siellä markkinoilla on tapahtunut muutamia muutoksia. Ensimmäisenä voi ottaa tuon kiinteistösektorin sen ongelmat. Ne on heikentänyt kuluttajien käytössä olevia varoja ja sitten myöskin kuluttajien luottamusta oman talouden kehitykseen. Toisella sitten kulutusmarkkinoilla on kalliimpien tuotteiden kysyntä ollut kasvamassa suhteessa sitten perinteisiin bulkkituotteisiin. Ja jos katsotaan sitä vähän ylemmällä tasolla, niin Kiinan kulutusmarkkinoilla toimivien yritysten liikevaihdot on kasvanut. Ja tämä on näkynyt myöskin siinä, että Kiinan talouskasvusta noin 80% on tullut viime vuonna 2023 niin kulutuksesta ja loppuun sitten kasvusta niin tullut muilta sektoreilta. Sitten jos verrataan tuota lukua vuoteen 2022, niin siellä kuluttajien osuus tuosta BKT:n kasvusta oli vain 40%. Kiinan vientiä ja sitten kotimaista kulutuskysyntää voidaan arvioida myöskin maailman tasolla. Ja Kiinan BKT on noin 18% maailman BKT:stä. Ja suunta on hieman nouseva. Sitten jos katsotaan tarkemmin, miten tuo jakautuu, niin Kiinan oma kotimainen kulutuskysyntä on noin 13% verrattuna sitten maailman kulutukseen. Toisaalta sitten investoinnit Kiinassa niin noin 32% koko maailman investoinnista. Tästä voi vetää johtopäätöksen sen, että Kiinan tuo BKT:n kasvu on perustunut pitkälti nimenomaan investointeihin ja vientiteollisuuteen, jolloin sitten kotimaista kulutuskysyntää ei ole samassa suhteessa sitten pystytty lisäämään. Näissä investoinneissahan on sitten se Kiinan etu ollut siinä, että se on pystynyt lisäämään merkittävässä määrin sitä vientiä. Ja vienti on johtanut sitten Kiinassa niin kauppataseen ylijäämään ja sitten monissa vientikohteena olevissa maissa niin sitten kauppataseen alijäämään. Lyhyesti voisi sanoa, että pitkän päälle pitää sitten olla tasapaino tässä, että kun maailmassa jotain tuotetaan, niin se pitää myöskin jossakin kuluttaa. Ja jos Kiina on ollut sitten näitä kauppataseen ylijäämäisiä maita, niin näitä on sitten myöskin Japani ja sitten EU ollut. Ja ne on hyötyneet siitä viennin lisäämisestä suhteessa sitten kotimaisen kulutuskysynnän parantamiseen. Ja toisaalta sitten tämmöiset kauppataseen alijäämäiset valtiot, kuten Yhdysvallat, Venäjä, Saudi-Arabia ja Sveitsi, niin ne on sitten ruvennut jossain asioissa miettimään, että minkälaisia tuontirajoituksia tulee, että kauppatase ei ole niin paljon alijäämäinen. Mietitään hieman tarkemmin erilaisia makrotason politikoita. Näillä on yleensä sitten vaikutuksia eri osapuoliin, ja niitä on sekä hyötyä että häviä, kun otetaan joku politiikka käyttöön. Kiinan osaltahan meillä oli esimerkkinä tämä vienti, ja sitten teollisuus, jota on pyritty edistämään, jolloin sitten toisaalta sitä rahoitusta on ollut poissa kotimaisen kulutuskysynnän investoinneista ja myöskin sitten palkankorotuksista. Valuuttakurssin osalta sitten on erilaisia vaikutuksia, kun sitä on Kiinassa säännelty sekä tuonti- että vientisektoreille. Kiina on toisaalta joskus syytetty myöskin siitä, että se pitää sitä oman valuuttansa arvoa keinotekoisen alhaisena. No toisaalta samanlainen vaikutus on myöskin sillä, kun Yhdysvallat on ottanut käyttöön ylimääräisiä tulleja tuotteille, joita on sitten tuotu Kiinasta. Sitten jos otetaan tämmöinen tuottavuuden kasvu, mikä Kiinassa on ollut osittain hieman länsimaita alhaisempi. Jos tuottavuuden kasvu on suurempi kuin palkkojen korotuksen, silloin periaatteessa siirretään sitten hyötyjä niin työntekijöiltä ja yrityksille. Korkotason muutoksilla, se on tämmöinen ihan perinteinen myöskin, se vaikuttaa eri tavoin säästäjiin ja lainanottajiin. Ja siinä on myöskin sitten pankeilla oma roolinsa ja pankkien rooli voi muuttua eri suuntaan riippuen siitä, minkälainen on pankin liiketoimintamalli. Keskiarvona kuitenkin voi sanoa, että kotitaloudet on säästäjiä ja sitten julkinen sektori ja yritykset on lainansaajia. Ja pitkäaikainen sitten alhaisten korkojen jakso niin tarkoittaa käytännössä aina jonkinlaista tulonsiirtoa sitten kotitalouksilta, yrityksille ja sitten julkiselle sektorille. Näiden politiikoiden osalta voi todeta, että Kiinassa on kotimaista kulutuskysyntää osittain heikentänyt viennin ja teollisuuden suosiminen, valuuttakurssisääntely ja myöskin tuo palkkojen kehitys on jäänyt jälkeen tuottavuuden kehityksestä. Tässä on toisaalta tilanne kaksijakoinen, eli teollisuudessa on ollut jo pidemmän aikaa niin palkkakehitys heikompaa kuin tuottavuuden kehitys. Toisaalta sitten palvelupuolella niin palkkakehitys on ollut hieman parempaa kuin sitten mitä tuottavuuden kehitys. Korkotaso puolesta on sitten vähän toiseen suuntaan ollut, siis on parantanut sitten kotitalouksien asemaa. Ja korkotaso on kuitenkin Kiinassa ollut laskemaan päin, mutta se on edelleenkin vielä kohtuullinen, eikä aivan nollakorkotasoa, mitä sitten oli muutamia vuosia aikaisemmin tuolla länsimaissa. Seuraavaksi otetaan sitten uusi aihe tuohon Kiinan talouteen liittyen, eli inflaatio. Ensimmäisenä voidaan tarkastella kuluttajainflaatiota. Ja jos otetaan viimeinen vuosi, niin siellä on kuluttajahinnoissa ollut noin prosentin alentuminen, eli voidaan puhua deflaatiosta.
Edellinen lyhyt deflaatiokausi oli vuonna 2021, mutta sitä ennen viimeinen 10 vuotta niin siellä on ollut kohtuullisen maltillinen inflaatio, eli noin 2% per vuosi. Jos katsotaan sitten kuluttajasektoria tarkemmin, niin siellä deflaatiossa tai inflaatiossa on isoja eroja tämän viimeisen vuoden aikana ja myöskin aikaisemmin. Esimerkiksi tuoreruuassa niin hintojen alentuminen on ollut yli 10%, polttoaineissa 6%. Toisaalta sitten inflaatiota on ollut tuolla vaatteissa ja sitten terveydenhuollossa noin 1-2%. Toisena kohtana tuossa inflaation tarkastelussa katsotaan teollisuutta ja siellä on ollut myöskin hintojen alentumista viimeisen vuoden aikana. Tuottajahinnoissa on ollut suurimmillaan 16% laskua metallituotteissa, mutta siellä on myöskin sitten ollut tämmöisiä aloja kuten veden tuotanto, jossa sitten hinnat ovat nousseet noin 1,5%. Iso ongelmakenttä on kuitenkin tuo kiinteistösektori, joka on sitten jäähtynyt. Ja kiinteistösektorihan on parhaimmillaan ollut noin 20% Kiinan BKT:stä ja tällä hetkellä sitten kiinteistösektorilla niin on deflaatio noin 7%. Taustahan siellä kiinteistösektorilla nimenomaan se, että uusien rakennusprojektien aloitukset on vähentynyt 60%, ja sitten myöskin tehtyjen asuntokauppojen arvo on alentunut 40% viimeisen 2 vuoden aikana. Kolmantena aiheena voitaisiin ottaa inflaatiossa niin tuontitavarat, ja siellä on ollut hieman laskua hinnoissa. Voisi sanoa, että tuontihintaindeksi on noin 10 vuoden takaisella tasolla. Tällä perusteella voisiko sanoa, että inflaatio- ja deflaatiomuutokset on enemmän ollut Kiinan kotimarkkinoilla kuin sitten tuontitavaroissa. Kiinan talous kasvaa tällä hetkellä jatkossa noin 3-5% per vuosi. Se on kuitenkin heikentynyt noista 10 vuoden takaisista yli 10% kasvutasoista. Eli mielenkiintoista seurata sitten, miten deflaatio vaikuttaa tuolla Kiinassa. Näin yleisesti voisi sanoa, että deflaatio yleensä helpottaa tuota vientisektoria, kun siellä on sitten hinnat alenemassa, mutta toisaalta se on myöskin myrkkyä tuonne kotimaisille investoinnille, koska investointi tällä hetkellä on kalliimpaa kuin sitten ehkä tulevaisuudessa, kun deflaatio laskee hintoja. Kokonaisuudella kuitenkin deflaatio, ohjauskoron lasku, sitten vientisektorin rahoitus yhdistettynä sitten tuonne juonen kohtuullisen alhaiseen kurssiin, niin se on mahdollistanut Kiinan tälle vientisektorille niin kohtuullisen hyvän kilpailuedun tuolla maailmanmarkkinoilla. Seuraavana aiheena on sitten valuuttakurssi. Kiinallahan on säännelty kurssi juonelle ja käytännössä niin kurssilla on tämmöinen vaihteluväli kuin 2% suhteessa toiseen 1 päivän sisällä. Jos se näyttää se kurssi vaihtelevan enemmän, niin sitten Kiinan viranomaiset puuttuvat asiaan. Ja tämä vaihteluväli on eri valuutoille, muun muassa dollarille, eurolle, Britannian punnalle ynnä muille. No miten se sitten käytännössä Kiina pystyy tätä hallitsemaan? Niin Kiinallahan on kauppaa taseen ylijäämän perusteella niin jonkun verran käytössä eri valuuttoita, erityisesti dollareita. Ja jos dollarin kurssi näyttää menevän väärään suuntaan, niin Kiina voi sitten ostaa lisää dollaria tai dollarimääräisiä arvopapereita tai sitten myydä niitä vastaavasti korjatakseen kurssin tuohon vaihteluvälin sisälle. Tällä hetkellähän Kiina esimerkiksi ostaa aika paljon tuon ylijäämän puitteissa niin Yhdysvaltojen liittovaltion velkakirjoja pitääkseen sen juonin kurssin kohtuullisen edullisella tasolla. Kiinalla on myöskin kauppataseen ylijäämää muidenkin valuuttojen osalta kuin pelkästään dollarin, eli myös sitä kautta ne pystytään sitten sääntelemään samalla tavalla niin Kiinan juonin ja muun valuutan sitten välistä kurssia ostamalla tai myymällä sitten kutakin valuuttaa tai valuutanmääräisiä arvopapereita niin tuolla markkinoilla. Toinen työkalu, mitä Kiina käyttää valuuttakurssin sääntelyyn, on sitten nämä valuuttien siirtojen rajoitukset, pääomarajoitukset voisiko sanoa. Ja Kiinalla on käytössä sitten näihin siirtoja varten niin 2 tämmöistä tiliä, joita sitten jokainen tarvitsee, kun se on siirtymässä valuuttoja sitten Kiinaan tai Kiinasta poispäin. Ja nämä 2 tiliä on vapaasti suomennettu tämmöinen kauppatili ja sitten pääomatili. Kauppatilin käyttö on hieman vapaampaa ja se liittyy Kiinan sitten tuontiin, vientiin, erilaisten korkojen maksuun, veloista tai sitten osingonjakoihin. Toinen tämä pääomatili, niin siinä on sitten enemmän rajoituksia ja pääomatilin käyttö on keskittynyt pelkästään sitten tämmöisiin suoriin sijoituksiin Kiinaan tai sitten suorien sijoituksen kotiutusta niin Kiinasta poispäin. Ja tämän pääomatilin käyttö on paljon rajoitetumpaa ja siellä on erilaisia rajoja muun muassa sitten sille, miten tarkasti tutkitaan sitten näitä valuuttojen siirtoja. Varojen siirto on niitä rajoja alkaen tuosta noin $7,500 aina 50 miljoonaa dollaria. Nämä rajat liittyy erilaisiin tilanteisiin ja tällöin kun viranomainen saa tiedon tämmöisestä, siihen liittyy raportointivelvollisuus, kun raja ylittyy. Kun viranomainen saa tiedon tästä, niin se tutkii tilanteen, onko se semmoinen lainmukainen varojen siirto vai ei. Jos on lainmukainen, niin se saa vihreä valo ja siirto voidaan tehdä. Jos sitten ei tapaus ole semmoinen, joka Kiinan viranomaisen mielestä on laillinen varojen siirto, niin sitten se varojen siirto estetään.
Miten nuo Kiinan toimet on käytännössä vaikuttaneet? Niin yleisenä arviona on, että Kiinan juani on aliarvostettu suhteessa eri valuuttoihin. 10 vuoden ajanjaksolla Kiinan juani on vahvistunut suhteessa euroon, kun verrataan tämän päivän kurssia ja 10 vuoden takaista kurssia. Ja toisaalta sitten Kiinan juoni on heikentynyt suhteessa dollariin, kun verrataan taas tämän päivän ja 10 vuoden takaista kurssia. Tuossa 10 vuoden ajanjaksolla on ollut vuosina 2021 ja 2022 niin Kiinan juonin vahvistuminen lähes kaikkia valuuttoja vastaan. Ja tämän taustalla on se, että Kiinan nähtiin elpyvän tuosta koronaepidemiasta paremmin kuin muiden maiden taloudet, jolloin se valuuttakurssi myöskin reagoi tähän talouden elpymiseen. Vuodesta 2022 alkaen Kiinan juoni on heikentynyt, tämän taustalla on muutama tekijä. Ensimmäisenä voi mainita, että Kiinan talous on kehittynyt odotettua heikommin. Samaan aikaan Kiinassa on myöskin laskettu ohjauskorkoa. Toisaalta Yhdysvalloissa ohjauskoron nosto on ollut sen verran merkittävä, että Kiinasta saatava tuotto, kun huomioidaan riskipreemio, niin se ei ole riittänyt kompensoimaan sitä Yhdysvaltojen koronnosta saatavaa hyötyä sijoituksille. Edellä oli esillä, että Kiina käyttää kauppataseen ylijäämästä saatuja ulkomaanvarantoja niin oman valuuttakurssinsa säätelyyn normaalin ulkomaankaupan lisäksi. Mitä nämä varat sitten on? Käytännössä ne on ulkomaanvaluuttoja, kuten dollareita, euroja, jenejä tai muita. Sitten niitä on tehty myöskin sijoituksina. Ja esimerkkinä niin Kiina on yhtenä suurimpina omistajina niin Yhdysvaltojen liittovaltion velkakirjoissa ja omistaa näistä velkakirjoista noin yli 10% osuuden. Kiina on myöskin sitten lainannut varoja ulkomaille ja saanut sitten ulkomaan määräisiä arvopaperisijoituksia. Kiinalla on sitten myöskin kultavarantoja, jotka lasketaan mukaan tänne ulkomaisten valuuttavarantojen erään. Kiinan valtiolla on tämä varoja niin eri laitoksissa ja perinteisesti ensimmäisenä on tämä keskuspankki ja keskuspankin ulkomaanvarannot on noin 3200 miljardia dollaria. Toiseksi sitten Kiinan valtiolla on varoja myöskin tämän omissa omistamissa pankeissa. Näiden varojen määrä on hieman kysymysmerkki, koska niistä ei ole julkaistu samalla tavalla tarkkoja tietoja kuin keskuspankin varoista. Tämän lisäksi Kiinan valtiolla on tämmöinen valtion rahasto ja sen arvo on noin 1300 miljardia dollaria. Myöskään tämän rahaston niin näistä varojen koostumuksesta ei ole ihan tarkkaa tietoa, koska sitä ei julkaista. Virallisesti Kiinan valtion varannot on noin 3200 miljardia dollaria, joka on se keskuspankissa oleva erä. Tämän päälle sitten voidaan ottaa huomioon muita, ja tästä on esitetty arvioita, että Kiinan valtionvarat voisi olla jopa 8 000-10 000 miljardia dollaria yhteensä. Puhutaan siis pelkästään ulkomaanvarannoista. Kun seurataan sitten pelkkää virallista 3200 miljardin tasoa, mikä on tällä hetkellä, niin 10 vuotta sitten tämä ulkomaanvarantojen määrä tuolla keskuspankissa oli noin 4000 miljardia dollaria. Eli siinä on tullut noin sanotaanko 1/4 vähentyminen 10 vuoden aikana. Vertailun vuoksi Yhdysvalloissa ulkomaan valuuttareservit on noin 10% tuosta Kiinan ulkomaan valuutan reservien määrästä. Ja Japanissa tuo vastaava luku on noin 40% Kiinan ulkomaanvarannoista. Yhdysvaltojen osalta tietysti ymmärtää sen, että dollari on maailmankaupan yleisvaluutta, jolloin ei ole tarvettakaan käyttää sitten niin suuria reservimääriä kuin sitten Kiinassa. Ulkomaanvarantoihin liittyvistä riskeistä voisi tehdä omaa video, mutta otetaan tässä yksi tämmöinen kiinalainen riskikeissi. Eli Kiinalla on tämmöinen ulkomaisiin investointeihin keskittyä Silkkitie-projekti, ja sitä kautta on rahoitettu erilaisia investointeja, erityisesti kehitysmaissa, ja investointien määrä on noin 1000 miljardia dollaria tällä hetkellä. Ja Kiinasta tähän ovat osallistuneet muun muassa Kiinan valtion rahasto ja sitten Kiinan omistamat pankit, ja osittain sitten myöskin yksityisiä kiinalaisia yrityksiä on ollut rahoittamassa näitä projekteja. Ja lainoja on annettu kehittyville maille, mutta niillä joillakin valtioilla on ollut ongelmia sitten maksaa takaisin näitä lainoja, mitä Kiina on tämän projektin puitteissa myöntänyt. Yhtenä esimerkkinä on muun muassa Sri Lankan satamaprojekti, jossa Sri Lanka ei pystynyt maksamaan sitten enää tätä projektin lainoja takaisin Kiinalle. Eli voisiko sanoa, että tämmöisen Silkkitien keskeinen riski tiivistyy siihen, että onko Kiina pystynyt sitten rahoittamaan semmoisia investointeja ja projekteja noissa kehittyvissä maissa, jotka tuottaa näille sitten riittävästi valuuttaa, että nämä maat pystyy sitten tällä valuutalla maksamaan takaisin lainat Kiinalle. Seuraavana aiheena käsitellään lyhyesti tuontia. Tuonti Kiinaan on ollut 10 vuoden aikana niin pienoissa laskussa, ja tällä hetkellä niin tuonnin osuus BKT:stä on noin 15%. Tuonti Kiinaan on käsittänyt erityisesti koneita, puolijohteita, tietokoneita, raakaöljyä ja ylipäänsäkin erilaisia raaka-aineita.
ja myöskin elintarvikkeita. Osa tästä tuonnista on sitten palvellut samalla Kiinan omaa vientiteollisuutta. Tuonnissa on tapahtunut viime vuosina ja sitten jatkuu edelleenkin tämmöinen muutos. Ja muutoksessa on kyse korkeamman osaamisen tuotteiden tuonnin vähentymisestä ja samalla sitten myöskin raaka-aineiden tuonnin osuus lisääntyy Kiinan tuonnissa. Osa tässä näkyy sitten myöskin tuolla viennin puolella, eli viennissä niin korkeamman osaamisen tuotteiden osuus on kasvamaan päin. Viimeisen vuodenvaihteen 2023-2024 tietoina on ollut pieni tuonnin kasvu Kiinassa ja tämä on liittynyt siihen, että Kiinan oma taloustilanne on hieman parantunut. Ja samalla on sitten Kiina poistanut muutamia tuontitulleja esimerkiksi Australiasta tuleville viineille ja sitten ohralle. Ja samalla sitten Kiina on ostanut edullista ruokaa esimerkkinä Brasiliasta. Viimeisenä aiheena on suorat ulkomaiset sijoitukset Kiinaan ja nämä ovat suurin piirtein samalla tasolla kuin 30 vuotta sitten, eli $20 miljardia per vuosi tehdään suoria ulkomaisia sijoituksia Kiinaan. Ulkomaiset sijoittajat ei tällä hetkellä ole kotiuttamassa varoja, vaan enemmänkin palauttamassa voittoja Kiinasta. Ja voittojen palauttaminen liittyy siihen, että Kiina on helpottanut koronaepidemian jälkeen niin valuuttojen siirtoa ulkomaille. Suoriin sijoituksiin vaikuttaa erityisesti sitten vaihtoehtona Yhdysvaltojen ohjauskorko ja erityisesti sen nostaminen, jos Kiinan tämä oma riski lisää näille sijoitusten tuotolle, niin ei riitä kattamaan tätä Yhdysvaltojen ohjauskoron nostoa. Eli sijoitus on riskit huomioiden niin kannattavampaa tehdä Yhdysvaltojen velkakirjamarkkinoille kuin sitten Kiinaan, kun huomioidaan, minkälainen riski lisää tuonne Kiinan markkinoille liittyy. Tällä suorien ulkomaisten sijoitusten mittarilla Kiinan talous näyttää olevan kohtuullisessa kunnossa. Siihen liittyy muutama epävarmuustekijä. Edellä oli mainittu jo tuosta Yhdysvaltojen ohjauskoron vaikutuksesta, ja se tietysti otetaan huomioon, kun mietitään sitten vaihtoehtoja sijoituksille Kiinaan tai sitten mahdollisesti Yhdysvaltoihin. Kiinan omat toimet sitten tuolla taloudessa niin on tärkeää ottaa huomioon, ja siellä on se yksi riskitekijä erityisesti kiinteistösektorilla. Kiinteistösektorin ongelmat sitten vaikuttaa tuolla sekä yrityspuolella että sitten myöskin kuluttajissa ja vähentää kuluttajien kysyntää, kun epävarmuus jatkuu tuolla kiinteistömarkkinoilla. Talouden ohella sitten Kiinalla on tällä hetkellä käynnissä myöskin tämmöisiä kauppariitoja eri maiden kanssa, ja kauppariitojen sitten lopputulos vaikuttaa siihen, miten kiinalaiset yritykset pystyvät jatkossa sitten toimimaan ja onko ne sitten houkuttelevia sijoituskohteita ulkomaisille sijoituksille. Ulkomaisiin sijoituksiin vaikuttaa myöskin Kiinan oma sääntelyympäristö. Siitä on ollut esillä muun muassa tietosuoja ja sitten vakuutussääntelyyn liittyviä ongelmia, joita ulkomaiset sijoittajat ovat sitten hieman kavahtaneet ja mahdollisesti sitten jättäneet joitakin investointeja tekemättä näillä perusteilla. Tehdään tähän yhteenvetoa Kiinan taloudesta. Yleisilmäyksenä voi sanoa, että Kiinan talous jatkaa kohtuullisella kasvu-uralla, ellei sitten isompia yllätyksiä tule. Ensimmäisenä käsitellään muutamia positiivisia tekijöitä ja sitten otetaan näitä negatiivisia näkymiä tuohon Kiinan talouteen. Ensimmäisenä PKT:n kasvu, eli PKT on kasvamassa edelleenkin. Vaikka viime vuosina PKT:n kasvuprosentti on pienentynyt, niin myöskin sitten ennusteissa niin kasvuprosentti tulee pienentymään hieman tästä nykyisestä tasosta. Kiinan valtiolla on kuitenkin kohtuullisesti reservejä käytettävissä, jos on tarvetta elvyttävälle talouspolitiikalle. Osa näistä reserveistä on kuitenkin ulkomaan valuutassa, mikä on sitten haasteellista, koska se voi lisätä sitten kysyntää juaneille, jos niitä ulkomaan reservejä ne otetaan käyttöön, niin joudutaan esimerkiksi dollarimääräisiä sijoituksia kääntämään juaneiksi. Ja tämähän periaatteessa vahvistaa sitten juanin kurssia, joka on sitten huono asia taas Kiinan vientiteollisuudelle. Deflaatio puolestaan on hyvä asia vientiteollisuudelle, jos se alentaa kustannuksia siellä Kiinan päässä. Toisaalta se on myöskin Kiinan kotimarkkinoille huono asia, koska deflaatio ei kannusta investointeihin tai kulutukseen. Kiinassa on sitten paljon panostettu ja annettu rahoitusta tuonne vientiteollisuudelle ja myöskin sen tutkimuksen puolelle. Tutkimus tarkoittaa käytännössä sitä, että Kiina on panostamassa korkeamman osaamistason tuotteisiin sekä kotimarkkinoilla että myöskin vientiteollisuudessa. Ja vientiteollisuutta on erityisen hyvin tukenut myöskin tuo edullinen juanin kurssi, eli juania pidetään yleisesti tämmöisenä aliarvostettuna valuuttana suhteessa muihin valuuttoihin. Myöskin sitten ulkomaiset suorat investoinnit Kiinaan jatkuvat ja taso säilyy suurin piirtein ennallaan, ellei sitten noista Kiinan ja muiden valtioiden välistä kauppariidoista johtuen tapahdu sitten muutoksia suuntaan tai toiseen. Negatiivista näkymistä ensimmäisenä tuo PKT on heikentynyt kasvu. Kasvu on heikentynyt ja siinä nämä ennusteet tulevasta kasvun pienentymisestä ovat epävarmoja. Ja siihen epävarmuuteen liittyy erityisesti maailmantalouden kehitys, Kiinan oman talouden kehitys ja sitten erityisesti myöskin minkälaisia ratkaisuja saadaan noissa kauppariidoissa Kiinan ja muiden valtioiden välillä.
Kolmantena tekijänä on velkataso, ja tämä erityisesti paikallistasolla, koska paikallistason velka on kasvanut huomattavasti enemmän kuin sitten keskushallinnon velka Kiinassa. Kiinassa tuo velkataso on jo nyt kohtuullisen korkealla tasolla, ja sitä voi lisätä tämä velkataso myöskin se, että siellä on valtion budjeteissa niin alijäämiä, ja alijäämien määrä voi kasvaa, jos ongelmat Kiinan omassa taloudessa ja sitten tuolla erityisesti paikallistason puolella lisääntyvät. Velkataso vaikuttaa myöskin se, että valtiolla on omistuksia yrityksiä, joilla on kohtuullisen korkea velkataso, mutta heikko kannattavuus. Ja jos sitten mietitään yritysten lisäksi niin kuluttajakysyntää, niin kuluttajakysynnän lisääminen on haasteellista, ja tämä on erityisesti siinä tilanteessa, kun kuluttajat huomaavat, että markkinoilla on deflaation piirteitä, eli hinnat alenee erityisissä tuotteissa, niin niitä ei kannata tällä hetkellä ostaa, jos tulevaisuudessa sen saman tuotteen saa halvemmalla. Viimeisenä negatiivisen tekijänä, joka voi toisaalta olla myöskin positiivinen näkymä sijoituksille, on se, että Kiinan osakekurssit ovat sillä tasolla, missä oli 20-30 vuotta sitten. Eli markkinat on hinnoitellut jo kiinalaisiin yrityksiin niin kohtuullisesti riskejä siitä, että heidän ei liiketoiminta kehity enää samalla tavalla kuin mitä aikaisemmin. Lopuksi yhteenveto Kiinan taloudesta. Kiinan talous jatkaa edelleen kasvu-uralla, vaikka kasvu on edelleen vähentymässä. Jos Kiina haluaa sitten tehdä muutoksia tähän harjoitettuun talouspolitiikkaan, niin se on haasteellista, koska tästä nykyisestä talouspolitiikasta on hyötyneet muutamat tahot ja erityisesti vientiteollisuus, joka sitten vastustaa sellaisia muutoksia, jotka heikentäisivät vientiteollisuuden asemaa näissä muutoksissa. Tämä ei ole pelkästään Kiinaan liittyvä haaste, vaan se on myöskin monissa muissa valtioissa, joissa halutaan muuttaa talouspolitiikkaa. Ja talouspolitiikan muutoksissa, niin muutoksissa on aina hyötyjiä ja häviäjiä. Ei sen enempää tässä videossa. Palataan muihin aiheisiin taas seuraavilla videoilla. Kiitoksia katsojille.